Väsyttää niin. Hei Alicia, varo vähän. Kaadoit myös teekannuni. Teekannusi ei minua huvita. Varo, se menee rikki. Niin, mitä haluaisit aamiaiseksi? En tiedä. Keksi, hiljaa, varovasti. Oot syönyt sitä ruokaa niin pitkään. Menehän nyt takaisin. Äiti menee keittämään ruokaa. Ouch. Au. No ihan sama. Alicia, herätys. Keksi harjoittelee varmaan jokeltamista. No niin, syöhän nyt ruokaa äitin kulta. Mun pitää vielä pestä vähän astioita. No tässähän lukee. Tänään on vuorossa. Tässä se paperi on. Tänään on vuorossa Alicia Pupusen lääkäritarkastus. No niin, voi hyvät hyssykät. Tänäänhän se vasta puuttuikin. Tänään on aika paljon lapsia tarkastuksessa. No, pitää odottaa.